FGMAan puheenjohtaja Pekka Palmunen, toimialapäivät 2019 alkaa olla takana. Mitä nostasit näistä toimialapäivistä esiin? No kiitos kysymästä. Joo, hyvät toimialapäivät on tää Long Weeks taas jälleen ollut. Ja toimialapäivillähän on monta asiaa, joita voisi nostaa esille. Mä itse ehkä ajattelen niin, että tärkeintä on se, että kollegat nytkin hyvin isosti porukka kokoontui tänne, niin tapaa toisia, vaihtaa ajatuksia vähän, miten kausi on mennyt, millaisia huolet ja murhia on ja vähän tsemppaa toinen toisiaan. Mutta sitten jos mennään ihan seminaariaiheisiin, niin ehkä mä nostasin sieltä hyviä aiheita siis paljon, mutta mä ehkä nostasin kenttien peruskorjauksen esille. Lähinnä siitä näkökulmasta, että Suomen golfkentät alkaa olla nyt siinä tilanteessa, että peruskorjauksia tulee yhden ja jos toisenkin kentän eteen. Ja näin kentän toimitusjohtajana, niin siinä tuli aika kiva katsaus, mitä on tehty ja mitä pitää ottaa huomioon, kun peruskorjauksesta puhuttiin. Toki niin kuin sanoin, muitakin hyviä aiheita oli, mutta tämä ehkä päällimmäisenä. Kiitoksia.